Vastakaa paskaksi, kato häntä! Katos Peetä! Mä kuvan sitä. Mun mielestä hän ei ole aiemmin jo nähnyt koiraa. Ah? Se ensimmäinen kerta, jos hän... Nää koira? Joo, Juu. mun mielestä on se. Juu. Sä kissaat selkää lauantaina. Koira tai? Joo. Löikät takalle. Joo. Meidän toisen veljen kissa. Häntä vaan. Sä olet niin turhan innokas. Mikä mun sen nimi oli? Pimu. Pimu. On käydä yksi nimi, Pimu. Mitä? Yksi nimi. Onko vielä muita? Yksi nimi on? Joo. Ei mä nyt katso sinne meillä, kenellä on näitä semmoset toukoirat, että meillä on... Rotukoira. Monta nimeä. Mitä koira? Rotukoiran toukoira. Missä koira? Ei mitään. Spee. Se kannattaa pyytää sitä, ei täysin voinut Juu, kannattaa vaan. Katso. Vakuutuksen. Vastia.